Hei, olen Aksana Kirppa, sairaanhoitaja opiskelijalla ammattikorkeakoulusta. Tykän auttaa ihmisiä. Se antaa minua iloa ja motivaatiota. Olen työskennellyt hoiva-avustajana psykogeriatriassa osastolla. Siellä opin kohtamaan vanhuksia ja muistisairaita rauhallisesti ja ystävällisesti. Hallitsen hoitotyön perustaidot. Osaan työskennellä sekä itsenäisesti että tiimissä. Osaan kommunikoida asukkaiden kanssa venäjä- ja suomen kielellä. Minulla on tärkeää olla luotettava ja huomioida potilaan tarpeet. Olen ahkera ja haluan oppia jatkuvasti uutta. Tulevaisuudessa haluan työskennellä psykogeriatrian ja vanhustenhoidon parissa. Kiitos ajastanne. Olisin iloinen mahdollisuudesta työskennellä teillä. Yhteystiedot lähetän tämän videon kanssa. Kiitos.